Tervetuloa tähän 10 minuutin NSDR-harjoitukseen. NSDR eli Non-Sleep Deep Rest on syvä rentoutumiskeino, jolla on tutkitusti todettu olevan lukuisia terveyshyötyjä. Se vähentää stressiä ja ahdistusta, parantaa unenlaatua, auttaa nukahtamaan helpommin ja virkistää mieltä ja kehoa. Voit tehdä harjoituksen mihin vuorokauden aikaan tahansa, istuen tai selinmakuulla. Tärkeintä on, että asento tuntuu mukavalta ja mahdollistaa rentoutumisen. Nyt pyydän sinua viimeistään ottamaan mukavan asennon ja sulkemaan silmäsi. Sinun tarvitsee nyt vain keskittyä kuuntelemaan ääntäni ja seuraamaan ohjeita. Jos huomaat ajattelevasi jotain muuta, siirrä huomiosi takaisin ääneeni. Hengitä nenän kautta keuhkot täyteen. Ja hitaasti suun kautta ulos, aivan kuin puhaltaisit pienen pillin läpi. Kaikki ilma pääsee ulos, keuhkot tyhjäksi asti. Ja uudestaan, nenän kautta sisään. Ja suun kautta hitaasti ulos. Vielä 3. kerran. Nenän kautta sisään. Tunne kuinka keuhkot täyttyy. Ja hitaasti ulos. Nyt voit antaa hengityksen palautua luonnolliseen tahtiinsa. Siirrä huomio jalkapohjiisi. Mitä ne koskettavat? Kenties ilmaa, sukkia. Onko niillä viileä, lämmin vai juuri sopiva? Ehkä niitä kihelmöi. Ehkä niissä ei tunnu juuri miltään. Lähdetään siirtämään huomiota ylöspäin pitkin kehoa. Tunne jalkapöytäsi, nilkat, sääret, pohkeet, polvet ja polvitaipeet, etureidet, takareidet, pakarat. Jätä hetkeksi huomiosi takareisiin ja pakaroihin. Samalla kun pidät huomiosi tässä, hengitä nenän kautta syvään sisään. Ja hitaasti suun kautta ulos hengittäessäsi tunne, kuinka takareidet ja pakarat painuvat syvemmälle alustaan. Uudestaan. Nenän kautta sisään. Ja suun kautta ulos. Anna hengityksen palautua normaaliksi. Siirrä huomiosi vatsaan. Tarkkaile sen liikkeitä, kuinka se nousee ja laskee hengityksesi mukana.
Seuraavaksi siirrä huomiosi rintakehään. Tarkkaile sen tuntemuksia. Huomio siirtyy hartiaseudun kautta yläselkään koko selän alueelle ja kylkiin asti. Tunne, kuinka selkä painuu alustaan ja joka uloshengityksellä uppoaa syvemmälle. Lähdetään taas siirtämään huomiota. Olkapäiden kautta kohti käsivarsia. Kämmenselkiä. Ja kämmeniä. Anna huomion mennä aivan sormenpäihin saakka. Tarkastele, mitä ne tuntevat. Jokaisella uloshengityksellä anna käsien rentoutua entisestään. Nyt rentouta kasvot. Päästä irti kaikesta jännityksestä kasvojen alueella. Anna kulmakarvojen laskeutua ja kielen levätä alahampaiden takana irti kitalaista. Päälaki ja niska ovat rentoina. Huomioi nyt koko kehosi päästä varpaisiin asti. Tunne koko kehon rentous ja rauhallisuus. Tässä vaiheessa voit jäädä rentouden tilaan ja nukahtaa tai jatkaa virkistymiseen. Seuraavaksi voit liikuttaa sormiasi hieman. Voit liikuttaa varpaitasi. Kuten huomaat, sinä hallitset omaa hermostoasi. Sinä voit päättää, milloin hermostosi rentoutuu. Kun olet valmis jatkamaan päivääsi, avaa hitaasti silmäsi ja tunne virkeys. Kiitos kun teit tämän NSTR-harjoituksen kanssani.